Tässä Niikko lentokentältä. Olen kärreitten mukana laivalla. Janne, nytten! Näytti ihan toisaalta ennen matkaa. Joo. Vitsi, se on kyllä ihana. Ihana. Onko sä tehnyt jotain sen perseellekin vielä? Oi, että. Oi, hei nyt lopeta. Ai täällä ohjennetaan tukkaa. Ei vaan sieltä on harakan vittu irti. Joo. No, tässä on harakan vittu! Tuo nukkuu. Ihan totta. Täälläkö nyt? Täällä vedetään sekin. Vittu, äijä sammuu siihen heijosta. Jätkä on juonut 4,5 litraa viiniä. Täällä on Black Labelia, Johnny Walkeria. Mä nukun, mut mä vedän viinaa. Mikäs täällä lorisee? Onks joku suihkussa? Niin varmaan. Käytän kuka täällä on suihkussa. Tää on tää sama jamppa, mikä on meidänkin nyt suihkussa. Se nimi on Olavi. Joo, Olavi Smirno. Tämmöstä. Onks täälläkin sama tyyppi suihkus? Ei täällä ei oo suihkus ketään. Meidän hytissä on tuolla hytissä Olavi ja Smirnofin on suihkus. Onks sun mitään töhnää? Ei ne oo ketään. Joo, niin sulla oli sitä vahaa. Niin. Lainaa mulle vähän sitä. Joo. Mennään paneesta. Tule. No pannaan vähän sitten. San Francisco. Yeah. Champagnea tässä. Sampolia reeperpaan. Sinne veri vetää uudestaan. Lola uuteen maailmaan. Ja meillä on joulu armas lapsien, eikä siitä koulu syytä olla iloinen. Ryppämään, Joka aamu sännätään, ja kun päivä on ohi, niin lisää kännätään. Tahdon olla juovuksissa aina sekä maanantaina, tiistaina, keskiviikkona ja torstaina. Siis ryppämään, joka aamu sännätään. Ja kun päivä on ohi, niin lisää kännätään. Tahdon olla juovuksissa aina sekä maanantaina, tiistaina, keskiviikkona ja torstaina. Ja mikä biisi seuraavaksi? Ei tippa tapa. Ja ämpäriin ei huku. Tin, kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Ei tippa tapa. Ja homo ei huku. Kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Antaa mennä vaan. Vain ääni kuuluu, mutta mitään ei näy. Nimenomaan savu nousee, mutta mitään ei tapahdu. Ilta Vilja on laulamassa tähän päälle, että ei kuulu Jonni laulaa.
Hyvin sä vedit kyllä tässä kohtaa. patience. Mulla on kanssa aika paljon I patience. need it. Oi ku ihana. Kyllä mä laittaisin sut jatkoon. I need something to breathe in. So why don't you feel it? Have a little patience. Have a little patience. I say you. La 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 la. What you want, you can come to. Da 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 da. Yeah! Yeah, come on, yeah! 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 Come on, baby, come on, baby, yeah! Let it to dance, love it to friends. Where you are, everything comes to an end. Let it to dance, love it to friends. Where you are, everything comes to an end. Let you come to. Katsotaan huomenna. Näkis sua. Kun mä kärräriksi tulin, alaspäin on vajottu vain vuosi vuodelta. Mut kaikki alkoi siitä, kun mä lopputilin. Toi on paljon herkempi. Joo, toi on hyvä. Mä voin olla myös Redparkia. Heal me! Olen etsinyt sinua liian kaukaa. Etsinyt, miettinyt sun nimeäs. Eikö mä otan jatkoa? Ja nyt varoittamatta edessäni seisot. Kyllä mä Kamera jatkoa väreilee. Ja akku kohta loppuu jo. Kyllä mä jatkoon sut laitan. Etkö tunne? Finska, pappeta. Ja, finska poikkeus. Finska, ja finska. Finska tykkarna. Plikkarna. Ai sä oot niinku ruotsalainen tyttöjä. Okei. Niin ja pappa pitää olla finska. Moikka. Toi on kyllä niin... Ei vittu toi paskaliike. Tytöt hei. Hei tytöt. Mä voin laulaa. Tytöt hei. Tein sulle kotiviinin mansikoista vain. Kirsikoista, omenoista, rakkaus rinnassain. Mistäkään se johtaa? Kumma juttu. Tiekkaas. Me mennään ählämään pikseliä ottaa pissää. Really? Sehän menee vatsa sekaisin. Nää, Mä kävelen ollenkaan kohta. Tää on niinku nyt loppu kiukuttelu. Niin meet nurkkaan häpeämään. Hei, tuu pois. Älä nyt sitä sun eilistä tanssia niin. Persettä. Mä oon vittu päärynä. No ei kun hyvin sä Leve tanssit. alaosa, mut kapene ylöspäin niinku Loikkanen sanoi. No sehän oli tosi nätisti. kuva. Se on tuolla, mä tiedän, se on tuolla. Eikö sä pitänyt meidät tuoda Burger Kingiin? Mä löydän. Meidelle kaljaa. Kyllä se löytyy. Mä tiedän. Kyllä kiitos. Aina Niin. maistuu. Teille kaljaa. Monta söit. Tuota, tuut sä tekee. Ei kun join. En oo sulla, että mä oon